Täällä Hernesaaren satamassa Helsingissä säilytetään venäläisten omistamia miljoona veneitä. Ne voi olla täällä Suomessa rekisteröity tai sitten ne voi olla siinä Venäjän puolella rekisteröity ja ne vain käy täällä. Ja ne säilyttää täällä ja käyttää meidän palvelut ja Suomen palvelut ylipäätänsä. Koska ne on laadukkaammat ja paremmat ja ne saa mitä ne haluaa. Ja on turvallisempi paikka Suomi. Jos ne on rekisteröity Venäjällä, sitten ne joka vuosi ne käy tietenkin siellä Venäjällä leimaman paperit ja takaisin sitten tänne. Ja mitä lippua näissä veneissä käytetään? Ne käytetään sekä että. Yleensä pitäisi olla kuitenkin se Suomen lippu, jos se vene on Suomessa. Ja sitten siihen laitetaan se tässä kyseessä venäläinen lippu, että se tarkentaa, mistä se vene tulee. Miksi venäläisessä omistuksessa oleva Venäjälle rekisteröity alus voi seilata Suomen lipun alla? No periaatteessa, jos vene on täysin venäläisessä omistuksessa, niin en näkisi, että Suomen lipun käyttöoikeutta on kuitenkaan. Että pitäisi olla yli 60% suomalaisessa omistuksessa. Tietenkin sitten nämä käytännöt voi johtua tietämättömyydestä vaikka, että halutaan kunnioittaa jopa isäntämaata, että käytetään Suomen lippua, mutta Suomen lipun käyttöoikeus on suomalaisilla aluksilla. Suomen venerekisteristä löytyy tällä hetkellä kaikkiaan 182 20-30 metristä moottorivenettä. Kuinka moni näistä Suomen rekisteröidyistä 20-30 metrisistä nopeakulkuisista jahdeista on venäläisten omistamia? Se on hirveän vaikea sanoa, että jos niitä on aikaisemmin, ennen kuin rekisteri siirtyi meille Trafiin, niin jos niitä on rekisteröity silloin maistraatin aikana, niin kuin onkin paljon, niin tätä tietoa ei välttämättä kovin tarkasti saatavilla. Venerekisterin ylläpito siirtyi maistraatilta Trafin vastuulle vasta viime elokuussa. Maistraatin ylläpitämässä rekisterissä on Trafin mukaan runsaasti puutteita ja suoranaisia virheitä, muun muassa omistaja- ja alustyyppitiedoissa. Sinne on voinut ilmoittaa käytännössä mitä tahansa. Kun maistraateilla on paljon muitakin tehtäviä, niin heillä ei välttämättä tämä venetekninen osaaminen ole niin lähellä kuin meillä Trafissa. Ja nyt ajan kanssa, kun tietoja tarkennetaan, niin varmasti saadaan parempi rekisteri ja saadaan tietää niitä osuuksia, mutta nyt ei tällä hetkellä ei kyllä tiedetä. Saadaan huomattavasti parempi rekisteri ja tietosisältö on varmasti laadukkaampaa jatkossa. Se on hyvä tietää, että mistä omistaja löytyy. Eli jos tulee ongelmatapaus, joku vaarallinen venetyyppi tai vaarallinen ominaisuus, niin sitten saadaan omistaja kiinni, kun tiedetään omistajan osoitetiedot ja kyllähän siitä hyötyä varmasti on.